Mikä on sopiva määrä makkaraa somekampiin? Niinpä niin, suvin alkoi tekee mieli. Otettiin tänä iltana vähän paistunut. Niin nää on suvin iltapalat. Joo. No hei, tässä on kohta 7 paketta. Et sä pärjää tuolla vielä. En mä pärjää noilla vielä. Oliko tää semmos jotain super... Erikoismakkaraa. Oliko siellä? Ja toi tos pirkkalihoiset. Suvi, mikä oli laskun loppusumma? 178. Kyllä sun siinä on vähän makkaraa sit syötäväksi. Siinä oli siis Suvin eväät ja lähdetään seuraavasta kaupasta hakemaan Veeran eväät. Joo, tosiaan tässä editoidessa tajusin, että täältä koko Somecamp päivä 0, rakentelupäivä video, täältä puuttuu niinku johdanto ja intro ja kaikki sellainen. Johtuen kyllä osittain siitä, että kaikki meidän kamerat ja pelit ja vermeet oli siis rahdin mukana tullut tänne ja sain kameran käsiini vasta tuossa vähän aikaa sitten, mutta jotain pikkuklippiä on tältä päivältä kuvattu, mutta huomisesta eli varsinaisesta Somecamp päivä ykkösestä tulee varmasti paljon antoisampi ainakin videon muodossa, mutta siis hypätään nyt tähän videon takas ja kurkataan vähän mitä täällä on kulissien takana touhuttu. Turpaa kiinni takarivissä! Tänään on reissattu, tänään on levitetty tavarat tänne pitkin poikin ja laitettu aikataulut kuntoon, saatu jaettua tilat, että missä mitäkin milloinkin tapahtuu ja sen puolesta ollaan valmiita. Pikkusen vielä kuin järkkäillä. Jos huomaatte, kun tuutte Somecampiin, että teillä on jäänyt vaikka toppaliivi kotiin tai relaksantit tai jotkut muut, niin ei hätää. Täällä nimittäin on pieni kauppa. Siitä toppaliiviä, pipoa, tarjotin, jos tarvitsee oman tarjottimen, saippua. Sitten olisi siellä vähän relaksantteja, saunajuttuja ja myöskin pienet uikkarit, jos ne on unohtunut. Täällä nimittäin on uimahalli. Tuolla näkyy. Siellä joku kilpaujumari juuri vilhtoo menemään, mutta urheilullista aktiviteettia ainakin löytyy tämän vuoden Somecampista. Tää on itse asiassa hyvin hyvin sokkeloinen tää talo, että me ollaan jo tänään eksytty täällä muutamat kerrat ja mä luulen, että aika moni tulee täällä eksymään vielä näiden päivien aikaa. Markus on eksynyt. Markus hukkui itse ja meidän yhdet delegaatiosta. Se saunakabinetti löytyy tämän oven takaa ja vauvaa kansalle. Toivottavasti täällä ei ole ketään saunomassa. Ei ainakaan vaatteita. Pukuhuone pääsee ulos vähän vilvoittelemaan myös tuosta ja täältä löytyy sitten itse sauna ja tyhjä on. Täällä on aivan mahtava systeemi. Täällä on nimittäin tällaiset rankan urheilupäivän jälkeen tai Somecamp-päivän jälkeen niin tällaiset hierontavehkeet näissä suihkuissa. Taatusti rentoutuu ja täällä on yllättävän tilava sauna. Laitetaan vähän kirkkautta meille lisää.
Täällä. Täällä kelpaa sauno. Mikäs leiripäällikkö, mitkä on ohjeet tai vinkit somekamppaajille? Voisi tietysti jotain sellaista latteuksen lailla, niin kuin ota mukaan iloista leirimieltä ja muuta. Melkein kaikki, jotka tänne tulee, on tyyppejä, jotka tekee jollain tavalla digitaalista nuorisotyötä. Niin tuokaa se oma ammattitaito. Mun mielestä se on se olennaisin. Ei me tehdä tästä hyvää tapahtumaa. Kaikki, jotka tänne tulee osallistujiksi, tekee tästä hyvän tapahtumaa. Ja aina on tehnytkin. Et sä turhaa leiripäällikkö ole, kun noin fiksuja puhutaan. Niin, yleensä mä oon ollut vaan samankäyttäinen pakukuskin. Mä oon ollut sitä ylennys ehkä. Ehkä, katsotaan. Lisää nakkeja tulee. Liksa ei noussut, aika jännä. Tää kuulostaa ihan kaupungin toiminnalta. Jännä. Meillä on tänään suuren suuri haaste, nimittäin löytää ruokaa Rovaniemeltä. Muutenhan se ei olisi mikään haaste, mutta kun katsoo tätä konkkaronkkaa, niin kellekään ei kelpaa mikään. Joku ei halua syödä, ellei ole valkoista pöytäliinaa, joku ei halua syödä, ellei saa vegaania, ja muut on muuten vaan kranttuja. Niin saattaa olla, että vaelletaan täällä Rollon kaduilla vielä muutama päivä. Mikä tää kuuluu?